Moro! Lähdin tästä kotipihasta ajelemaan treenejä kohti ja pikkasen otetaan tähän nyt tällainen. Tää liittyy niihin saagoihin, mutta tämä ei ole sitä itseään, eli tälle ei tule sitä nimitystä. Eli tää ei ole silleen jatkoa, mutta on vähän niin kuin keskustellaan siitä asiasta, tai vuoropuheluhan on joko kirjallisesti esitetty, ja siinä on ongelma siinä kirjallisessa esityksessä, että se on semmoinen kommunikaatiosta vaan semmoinen 30% helposti väärin ymmärrettävissä. No nyt jos on lapsia lähellä, niin anna ihan muutaman sekunnin laittaa niin se puhelin joko pienemmälle tai pois. Mieti hetki tällaisia aloituksia, että jos sulle tulisi niin kuin jatkuvalla syötöllä sun omaan henkilökohtaiseen sosiaalisen median sivuun, ja nyt täytyy muistaa sitten toi Team Dog Training with Tuukka Nikola, niin se on tietysti se on aika suosittu, osittain tietysti niin kuin oma syy, että se on sellainen, mutta se ei ole business-sivu siis. Jos oot huomannut, siellä ei juurikaan mainosteta mitään tuommoista markkinointihommaa. Mutta jos sinne tulisi sun omaan feediin tulee sellaisia kommentteja, että vitu hinttari, vitu homo, sut pitäisi tappaa, tapa itses, vitun pelle, sä oot täys pelle, tällaisia jatkuvalla syötöllä. Ja siis tässä oli nyt vaan muutamia. Hirveän paljon mä niitä poistelen sieltä ennen kuin ihmiset ehtii edes reagoimaan. Joihinkin mä oon vastannut sillä tavalla vähän niin kuin joko asiallisesti vaan pyytänyt perusteita. Mut sitten täytyy sanoa, että tässä niinku semmoista negatiivisuutta etsivässä maailmankuvassa niin kuin tällä hetkellä, kun maailmassa ihmiset elää sellaiset, pitää löytää se huono asia, niin joskus on pakko sanoa, että menee tunteisiin itselläkin. Ja miten se nyt mulla menee tunteisiin, kun mä oon ihminen. Mulla on oma historiani, minkä takia niin kun joskus semmonen tietynlainen koulukiusaaminen saattaa mennä tunteisiin, ja perustuu tietysti omiin kouluaikoihin, jonka jälkeen sitten mä jossain vaiheessa niin päätin, että kiusaaminen loppuu siihen, ja sitten mä menin noihin kamppailulajien maailmoihin ja treenasin ihan älyttömän paljon siihen aikaan sitten, ja valmistuin muun muassa Krav Maga -kouluttajaksi vuonna 1998, ja sitä ennen jo mä olin lähtenyt tekemään noita järjestyksenvalvoja portsaritöitä, ja sitten mä lopetin ne portsarityöt tuossa vuonna, taisi olla jotain vuotta 2010, kun mä tein viimeisen vuoron. Ja tämmöisenä kohtuu pienenä kaverina, niin se painimisen määrä, mitä mä jouduin kokemaan, että kuinka paljon joutuu oikeasti tappelemaan, niin se oli ihan jäätävä määrä. Se meni hermoihin. Se aggressio, negatiivisuus meni hermoihin sillä tavalla, että musta tuli ihmisenä semmonen todella vihanen. Ja siihen aikaan mä en ollut missään tapauksessa mikään mukava ihminen. Mutta noi ajat oli tosi tärkeitä mun oman kehittymisen kannalta, koska mä en ymmärtäisi koirien stressikäyttäytymistä yhtään, enkä aggression muodostumista, jos mä en olisi itse käynyt sitä läpi. Se oli tosi tärkeää aikaa. Aina välillä tulee niitä heijasteita kuitenkin siitä maailmasta, että kun siellä ruvetaan puhua tommosia asioita, niin mulla on hyvin nopeasti sellainen vastareaktio. Niin mun ensimmäinen reaktio on semmonen, että okei, että let's go. Haaste heitetty, niin haasteeseen vastataan. Ja varsinkin kun mä joskus on tosi väsynyt, ja nyt kun noita viestejä tulee, siis mulle tulee joka paikkaan viestejä, mutta täytyy hirveästi tarkkailla, että mitä ne viestit pitää sisällään. Niin sit tulee sellainen väsyminen, ja tulee hölmöilyyn vastattua hölmöilyllä. No mikä mä tulkitsen hölmöilyksi? Mun mielestä hölmöily on esimerkiksi sellainen, että aloitetaan just näillä edellä mainituilla sanoilla tai väittämillä tai loukkaamiseen pyrkimisillä. Ja toinen asia sitten on sellainen, että että en katsonut edes loppuun, mutta provosoiduin. Niin se on tavallaan ihan ok, ei mulla sitten provosoitumista vastaan ole mitään. Kyllä mä tiedän, että on provokatiivisia nuo videot, ja varsinkin jos vähänkään huumorilla heittää tällaista tilannetta, niin esimerkiksi nyt tää yksi, oliko se viimeisin, minkä mä laitoin tästä nyt tästä vaan tästä kuolleesta jäniksestä, niin tuli vaan semmoinen hauska visio päässä
päässä, koska mä en metsästyskoirista sitten tiedä yhtään mitään, enkä niiden kouluttamisesta. Koirat on koiria, mutta luoksetulon kouluttamisessa mä tiedän aika paljon, mutta metsästyskoirista sinänsä en tiedä mitään. Ja sitten kun siellä jotkut metsämiehet niin suuttuu mulle siitä, että mä niin puhuin sitä metsästyskoirien kouluttamisesta, niin kyse sitten ei sitä ole katsottu sitä videoa. Eihän mä puhunut mitään niin metsästyskoirien kouluttamisesta. Ja mulla ei ollut mitään sellaista ajatelmaa edes, että miten metsästyskoiria koulutetaan. Mä puhuin vaan siitä kulttuurista, että meillä alkaa olla sellainen pelkästään palkkaamiseen perustuva, että se on pakko tapahtua pelkästään vahvistamisella, pelkästään palkalla. Että siinä ei voi laittaa esimerkiksi mitään auktoriteettia väliin, joka sanoo, että sä et saa mennä. No, miksi tää itse asiassa nauratti mua aika paljon, niin vähän, ja tää ei ollut millään tavalla siis tätä kouluttajaa kohtaan itse asiassa, vaikka se vähän saattoi kuulostaa vähän, että se oli henkilökohtaisesti kouluttajaa kohtaan, niin mä naureskelen lähinnä tälle meidän kulttuurille sillä tavalla, että kun meidän kulttuuri on tollanen, että meidän on pakko keksiä joku positiivisen vahvistamisen keino ratkaisemaan jotain asiaa, mihin siinä ei oikeasti ole. Koska ei nyt todellisuudessa joku kuollut jänis jossain tuolla, niin sulla tuolla pivossa, niin saa sitä, jos sillä koiralla on ihan oikeasti niin viettiä, niin juosta joku riistan perään, niin se on se jahtaaminen se juttu. No mutta kerron nyt tuosta, mullahan on itselläni täällä, sen takia mä sanoin, että mua vähän nauratti se tietyllä tavalla, kun muistelin esimerkiksi Atomia, niin usko tai älä, niin Atomi on ensimmäinen koira, minkä kanssa mulla on ollut todellinen, saattaa olla vieläkin todellinen sellainen, vähän niin kuin probleematon ton riistan jahtaamisen kanssa. Ja Atomi, joka on tommonen laiska, ei tee oikein yhtään mitään. Ja se on vaikka se videolla näyttää aktiiviselta, niin se on koulutuksen tulos. Se ei geneettisesti ole aktiivinen koira. Se on tosi passiivinen. Sitä on vaikea palkata se, mutta kun mä sain sen koiran, niin mä mietin, että miten tämän koiran edes saa tekemään mitään seuraamista tai muuta. Ja sen takia mä taipuvainen ajattelen, että koirat on parhaita opettajia, eli ei mulla ole tavallaan ihmisiä sellaisena mentoreina, mutta kouluttamani koirat on niitä mentoreita, jotka sitten kouluttanut mua siinä mielessä, että se on vähän se, että koira kattelee, että opeta minut, niin opit periaatteella. Mutta Atomin kanssa mulla kävi 4 kertaa, asun siihen aikaan tuolla Evitskukissa, ja siellä on sitten tosi paljon peuroja sillä alueella. Mulla kävi 4 kertaa sillä tavalla, että se oli mulla vapaana mettässä ja totteli ihan 100% kaikkia signaaleita tulee. Yhtäkkiä kun mä käännän selän tai joku soittaa, mä katson jonkun tekstiviestin tai jotain muuta vastaavaa, niin koira on kateissa. Se lähti riistan hajun perään. Ja se oli täysin hallitsematon siinä tilassa. Ja mä kerran mä näin sen tilanteen sitten, kun se oli mulla flexissä lenkillä ja mä kävelin semmoista hiekkatietä ja siitä meni semmonen hemmetin iso peuralauma jostain 500 metrin päästä tien poikki. Ja mulla koira haisteli silloin jotain, Atomi haisteli jotain hajua ja ei huomannut sitten sitä visuaalista hommaa siinä ollenkaan. Ja sitten kun mä tulin siihen kohtaan, missä se oli, niin se koiran reaktio, kun se olisi saanut impulssikaulaimen. Se oli semmonen, että sävähti oikein ja lähti ryntä siihen suuntaan, mihin se haju. Ja se oli sellainen reaktio, että voin sanoa, että jos nyt olisi mikä tahansa kuollut eläin tuolla jossain taskussa, niin ja vaikka siitä olisin yrittänyt sitten opettaa siihen tilanteeseen jotain luoksetuloa, niin se olisi millään tavalla onnistunut. Ja mulla tällä hetkellä on vielä se, että jos mä kävelen mettässä Atomin kanssa, niin kun mä oon nähnyt sen reaktion, se on 4 kertaa ollut multa tuntikausia kateessa, niin mä en uskalla esimerkiksi Atomia itse tällä hetkellä pitää vapaana. Siis vaikka olisi esimerkiksi laissa sallittu, niin kuin tällä hetkellä impulssikaulain on nyt tässä uudessa eläinsuojelulaissa kielletty, mutta vaikka esimerkiksi se olisi sallittu ja sitten käyttäisinkin tollasta menetelmää, ja huomatkaa nyt kun mä sanon, että vaikka, ja se varmaan tästä voit päätellä, että se ei ollut käytössä, kun en uskaltanut pitää vapaana sitä, niin vaikka mulla olisi joku semmonen, millä mä pystyisin pysäyttämään sen reaktion, niin se ongelma on siinä, että sitä reaktioa ei nähnyt. Se tuli nimenomaan hajuun ja siinä ei ollut mitään visuaalisuutta. Et se ei lähtenyt koskaan jahtaamaan mitään näkyvää, vaan se reagoi siihen hajuun.
Mulla on omakohtaisia kokemuksia tosta tilanteesta, niin se lähinnä niin pisti naurattamaan se, että meidän kulttuuri on nykyään sellainen, että me yritetään niin keksiä kaikki mahdolliset vahvisteet tollaisiin asioihin, mihin yksinkertaisesti ei ole. Että sä et pysty niin tekemään tota asiaa tai kouluttamaan tota asiaa, koska esimerkiksi otetaan tommonen haju, niin sä et pysty muokkaamaan sellaista koulutusympäristöä, koska se haju on semmoinen, mitä sä et tiedä, missä se on. Ja sä et pysty esimerkiksi tekemään sitä koulutustapahtumaa. Ja meidän kulttuuri sitten niin toteaa tässä kohtaa sen, että se on tehtävissä positiivisella vahvistamisella, kun ei ole. No, se on niin periaatteessa nyt se pikkasen semmoinen niin tavallaan huumorin aihe, ja sehän nyt ei kohdistu tähän kouluttajaan millään tavalla. Vaikka sitten ehkä tietysti niin kuin, se on ikävää, jos siitä semmoinen sävy tuli, että se menee henkilökohtaisuuksiin, mutta ei siinä mainittu ketään henkilöä, vaan se on yleisesti kulttuuri, missä me eletään. Sitten toinen asia sitten, mistä mä halusin vähän puhua nyt siitä, kun tulee viestiä siitä, että älä provosoidu noista viesteistä, että on huono juttu. Jos on ihan totta, että ei saisi provosoitua, mutta mä olen ihminen, että jossain kohtaa mulla se tavallaan se negatiivisuuden määrä niin läikkyy sieltä lasista yli ja sitten rupeaa niin välillä tekee mieli alkaa niin vähän niin kertomaan omaa näkökantaa sit näihin mielipiteisiin, että kun ne aloitukset on niin hölmöjä, niin sitten tulee helposti hölmöiltyä takaisin. Ja pahoittelut siitä ihan vilpittömästi. Ei mulla ole tarkoitus ketään loukata, mutta välillä kun on ihminen, niin sitä tulee sanottua hölmöjä asioita. Näin se on. Yritän tehdä siihen asiaan niin kuin, kovasti työtä ja parannusta, niin kuin tälläkin videolla. Enkä mä tästä asiasta videolla puhuisi, jos mä en siihen pyrkisi vaikuttamaan. Mutta joka tapauksessa näin se on välillä, että joskus menee tunteisiin. Että mun mielestä on tosi hyvä keskustella noista asioista. Ja jos luette yhtään kommenttikertiin, heti kun se on asiallisesti, niin kun siellä on asiallinen kommentti, niin sittenhän siitä on muodostunut ihan hyvääkin keskustelua. Toki tietysti nyt saattaa jäädä sitten niin kuin väliin, koska en mä koko ajan pysty tarkkailemaan, että mitä sinne tulee. Ja sitten kommenttikentät täyttyy niin nopeasti, niin sinne jää joku väliin. Joku kommentti. Mä oon huomannut, niin kuin esimerkiksi, että en mä oon tämmöstäkään huomannut ja tommostakaan mä en oo huomannut. Sitten vielä kertauksena, olen pahoillani niistä. Pyrin vaikuttamaan asiaan, mutta sitten kolmas asia, nyt kun joku laittoi siinä, että tuntuu siltä, että tällä pyritään niin kuin tavallaan dissaamaan näitä esimerkiksi vaikka eläinten kouluttajia, niin se on vähän siinä on kaksi puolta. Siinä on tietyllä tavalla, mä en pyri dissaamaan niin kuin eläinten kouluttajia, mä pyrin vähän niin kuin vaikuttamaan tähän kulttuuriin, semmoiseen asennoitumiseen, semmoiseen tietynlaiseen fanaattisuuteen. Me ollaan nyt vuosia tässä niin kuin kuunneltu tämmöiset vähän niin kuin, jos mä nimeän itsenikin sellaiseksi niin kuin old school kaveriksi tietyllä tavalla, tämmönen itseoppinut, hyvin pitkälti itseoppinut ja kokemuksien kautta oppinut. Ja vasta sen kokemuksien jälkeen mä oon oppinut teorian. Mun on mennyt niin päin, että mä oon oppinut, niin kun mä oon kouluttanut tosi pitkään koiria ennen kuin mä rupesin tutustumaan mihinkään koulutusteoriaan. Ja se tavallaan se kokemus antoi niin kuin syvempää ymmärrystä siihen teoriaan, että mikä oikeasti toimii ja mikä ei toimi. Koska sitten tuli myös niitä vaiheita, että tuli kokeiltua niitä teorioita, että toimiiko nämä. Ja sitten silloin, koska oli jo kuitenkin aika paljon kokemusta, niin pystyi kritisoimaan sitä ja huomaamaan niiden menetelmien ja negatiiviset puolet. Niin kyllä mä silleen tavallaan siihen kulttuuriin haluan vaikuttaa. Mun mielestä niin kuin tollanen, jos on esimerkiksi vaikka sertifioitu R+-kouluttaja, niin totta kai niille on niinku aikansa ja paikkansa sellaisille ihmisille, mutta sitten kun sä oot niinku kattonut tosi paljon itkeviä ihmisiä, jotka soittaa sulle, että koira on menossa lopetukseen, voitko auttaa? Ja yksikin nainen soitti mulle joskus, niin joo, siis yksi nainen soitti mulle kerran, ja se oli nainen, niin silloin on mitään tekemistä sen asian kanssa, niin kuin se voi miehiä on ihan samalla tavalla, mutta tämä nyt sattui olemaan nainen, ja silloin se oli laittanut niin kuin tuhansia euroja ongelmakoirakouluttajiin ja tulokset. Se oli ollut nimenomaan tämä, että ei saa sanoa ei. Ja siellä oli sellainen koira, mikä oli hyvin reaktiivinen, aggressiivinen toisia koiria kohtaan. Sitten se oli hyökännyt päälle ja pahoinpidellyt yhden koiran tosi rajusti ja sillä oli minkäännäköisessä hallinnassa. Ja se oli siis laittanut tuhansia euroja siihen.
Sitten tuli mulle, niin ja silloin mä en tehnyt tätä, niinku, se oli niinku puolityökseni lähinnä. Mä olin niinku silloin sotilaana ja sitten mä pidin noita IPO-ryhmiä silloin, niinku suojelukoiraryhmiä, ja otin silloin tällöin jotain niinku asiakkaita, mutta se ei ollut niinku ammatti sinänsä. Niin sitten se ratkaisu oli ihan 5 minuutissa, että kun siinä opetettiin niinku ei-sana. Toki siinä oli se ongelma, että kun se tilanne oli jo kärjistynyt niin pahaksi, niin se jouduttiin sitten tekemään sellaisilla keinoilla, mitkä taas sitten niin kuin tänä päivänä esimerkiksi ei enää niin kuin kestäisi päivänvaloa niin kuin näyttää sellaisia. Mutta sitten taas se lopputulos sille asialle oli niin positiivinen, että se väärä käyttäytyminen loppui ja sille muodostui äärimmäisen hyvä suhde. No se nainenhan oli hirvittävän onnellinen ja iloinen tästä tapahtumasta, että se saatiin käsiteltyä. Toki tietysti että se oli valitettavaa, kun se jouduttiin tekemään niin myöhäisessä vaiheessa, niin sitten se käsittely oli niin kuin tietyllä tavalla rajua, mutta kun se oli sitten pakko tehdäksi, niin ei ollut enää mitään muuta tehtävissä. Koira oli jo vahvistunut niin voimakkaasti sellaiseen tilaan, että se oli lopetustuomio tai raju käsittely. Ja me valittiin silloin sitten se raju käsittely siihen ja en mä siitä voinut ottaa enää mitään rahaa. Mä koin jo niin paljon huonoa omaa tuntoa yleensä koiran kouluttajien niin tältä saralta, että se on niin tuhansia euroja laittanut niin siihen ja se oli se tila vähän vahvistunut vaan. Niin jossain kohtaa on hyvä nostaa kädet pystyyn esimerkiksi vaikka sillä tavalla, että vaikka olisi kuin sertifioitu, niin on semmoisia tiettyjä tapauksia, mihin ei vaan liity, ei riitä kompetenssi. Ja siinä kohtaa toi on oikeastaan ainoa semmoinen asia, mistä mä sanoisin, että miksi mä ihan tavallaan mielestäni syystä kritisoin sitä kulttuuria, koska se on vähän semmoinen itseään ruokkiva ympyrä, ja nyt taas tulee hyökkäys tietyllä tavalla, mutta se on semmoinen itseään ruokkiva ympyrä, että kun meillä on sellainen kulttuuri, missä ei saa sanoa ei koiralle, eikä saa puuttua koiratoimintaan, niin tää aiheuttaa, että meillä on enemmän ja enemmän käytösongelmaisia koiria. Ja mitä enemmän meillä on käytösongelmaisia koiria, niin ne tarvitsee apua. Ja mihin ne ottaa yhteyttä, niin ne ottaa yhteyttä sinne, missä se kulttuuri tavallaan tapahtuu. Eli se laajenee ja pahenee se ympyrä. Ja eihän mun tarvittis tehdä näitä videoita eikä puhua tästä aiheesta. Miksi mun pitää tehdä se? Mähän on vaan tämmönen suojelukoirakouluttaja, työkoirakouluttaja, ja mä oon monta kertaa sanonut, että en mä edes oikeasti halua tehdä noita. Mutta nyt mulla on tässä sit viime aikoina käynyt just näitä sillä tavalla, kun niitä ei ole saatu ratkaistua, niin mä oon sitten nyt ottanut niitä, ja ne on kyllä lähtenyt täältä hyvin tyytyväisenä tuolta mun luota pois, että kun mä oon saatu ratkaistua ne, mutta sitten jotenkin mä koen sen myös semmoiseksi yhteiseksi asiaksi nyt, että jos me ei nyt herätä tähän tilanteeseen, niin meillä on 20 vuoden kuluttua äärimmäisen huono tilanne, äärimmäisen huono. Mä en jopa usko, että meillä harrastellaan 20 vuoden kuluttua, jos tää jatkuu samaa rataa tää homma. Että se muuttaa muotonsa. Meillä on nyt, jos esimerkiksi koko ajan maailma pehmenee, esimerkiksi meillä on nyt jo suojelukoirilta esimerkiksi on otettu tämmöisen yhteisön painostuksesta, missä ei mitään järkeä, niin meillä on otettu esimerkiksi vaikka koiran kuormitusvaiheesta pampun iskut pois. Nämä iskuthan ei satu sitä koiraa. Niin nehän ei tuota kipua. Ei se koira, siis, ne ei ole niin herkkiä, että ne kipuilisi jostain pampun iskusta, mutta se on se henkinen kuorma, mitä ne koirat kokee. Nyt otetaan pois, niin ei pystytä enää mittaamaan koiran henkistä kapasiteettia. Joku multa kysyi jossain TikTokissa, että mitä tällä testataan tällä kokeella. Niin, siis IGPhän on lajina sellainen, että siinä nimenomaan sen alkuperäinen tarkoitus on ollut testata sen koiran käyttöominaisuuksia, mihin esimerkiksi kuormituksen kesto liittyy olennaisesti. Viettiominaisuuksia ja kuormituksen kesto ja sieto-ominaisuuksia. Ja se kuormituksen sieto on tosi tärkeä, kun me puhutaan vaikka virkakoirista, että me käytetään jalostuksen sellaisia koiria, mitkä pystyy sietämään kuormitusta. Nyt kun me otetaan kaikki tällaiset elementit pois sieltä sen takia, että maailma pehmenee sellaiseksi, että me ei saada mitään tehtyä enää koirien kanssa, niin me ei pystytä katsomaan niitä koulutusominaisuuksia, me ei pystytä mittaamaan kuormitusominaisuuksia. Se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole enää tulevaisuudessa työkelpoista koiraa.
Joo, rehellistä puhetta. Ja tosiaan niin kuin olen joutunut käsittelemään itse koiria joskus kohtuu rajustikin just sellaisissa tilanteissa, missä ne on ollut sit jo niin kuin yltiöaggressiivisia. Mutta sitten kysymys, että käsittelen mä omiani rajusti, niin en mä käsittele, kun mä käsittelen niitä sillä niin kuin johdonmukaisesti. Kun tehdään niin kuin pennusta pitäen, niin siellä on kyllä käsittelyä, mutta se on äärimmäisen lievää. Äärimmäisen lievää se käsittely. Että kulttuurin muutos tietyllä tavalla olisi paikallaan ja semmonen ehkä tuossa kohtaa semmonen tietynlainen yhteistyö, että ainahan se on hyvä, kun opiskellaan asioita, mutta sitten on myös hyvä hakea niitä kokemuksia ja sitten sellainen fanaattisuus pois, että vähän tunnista sen, että milloin ollaan niin kuin vielä kuitenkin kohtuu aloittelevalla tasolla. Se aloitteleva taso tarkoittaa sitä, että ei ole hirveästi vielä muodostunut kokemusta ja se kokemushan on se, mikä sitten se, niin kuin antaa sille kaikille teorialle ja tällaiselle sitten niin ne vastaukset tai merkityksen. Teoria ilman käytäntöä ei ole se ei ole validi. Sitä ei ole silloin oikeastaan niin kuin sellaista, se ei ole semmoisessa muodossa se teoria, että sitä kannattaa vielä lähteä opettaa eteenpäin. Et käytäntö sitten niin kuin tekee sen. Sitten tietysti tässä on niin kuin kasvamisen paikka kaikilla. Tässä on niin kuin itsellä aika paljon kasvamisen paikkaa, että mun täytyy niin kuin tarkkailla omaa somekäyttäytymistä, että mä en aina sitten mennä joidenkin nyt tommosen provokaatioiden niin mennä ihon alle, kun se helposti tulee niin kuin vähän väsyneenä ja silloin kun oikeasti olisi aikaa niin kuin vastailla nopeasti vastaan harkitsevatta, niin silloin siinä käy just niin kuin se, mitä mä opetan vastaan, että se on se tunne, mikä vastaa, eikä se rationaalinen puoli. Ja välillä mun vastauksissa näkyy se, että se on se tunne, mikä vastaa, eikä se rationaalinen ajattelu. Ja välillä syyllistyn siihen. Näin me epätäydelliset ihmiset toimimme. Mutta sitten kasvamisen paikka on niillä kommentoijillakin, jotka laittaa sinne niitä kommentoijia. Mä saatan joskus laittaa vähän semmosia humoristisia videoita niin kuin koulutusmenetelmistä, mitkä saattaa myös viitata itseeni. Ja niin kuin tässä esimerkiksi tässä riistanajohommassa, niin mä kerroin nyt sen tarinan tuosta atomikoirasta, niin varmaan ymmärrät sitten, että joo, että mullahan on vähän tämmöistä ongelmaa ollut itsellä, niin kuin ainakin yhden koiran kanssa nyt, että on semmoista taipumusta. Eikä ole täysin hallinnassa se mulla vieläkään. Tai siis itse asiassa mä en tiedä. Rehellisesti sanottuna mä en tiedä, onko se hallinnassa. Koska mä en ole nyt niin kuin nähnyt niitä. Silloin kun mä asuin tuossa Puolassa 3 vuotta, niin mulla ei ollut siellä niitä sellaisia tilanteita niin kuin ollenkaan, missä se olisi tullut edes vastaan. Ja silloin kun tää tuli siellä Evitskukissa, missä niitä peuroja oli tosi paljon. Mut joo, semmonen niin kuin provokaatioiden heittäminen, no provokaatio ei ole välttämättä huono asia, mutta semmoinen niin kuin vähän niin kuin hölmöaloitus sillä tavalla, että jos et sä nyt oo sillä tavalla, että jos nyt eletään ihan niin TikTok-maailmassa, että ei pysty katsoa jotain video loppuun asti, niin kuin tätä videoa, mikä tällä hetkellä näkyy yli 23 minuuttia olevan, niin en mä tiedä, kannattaako hirveästi lähtee niin kuin arvioimaan sen videon sisältöä. Ja tää on nyt semmoinen, ainakin mun mielestä sellainen vähän tätä päivää niin oleva probleema, että tehdään analyysejä sellaisesta, mitä ei pysty vielä analysoimaan. Ja sittenkin kannattaa just niin kuin kritisoin itteeni tässä, että mä oon vastannut tunteella enkä rationaalisella puolella, niin teekö sä samoin? Sellaisia. Tämä ei ole siis sitä saagaa, mutta tällä nyt vähän niin kuin vaikka pyrin niin kuin selittämään, minkä takia mulla välillä menee tunteisiin. Että kun tulee vitun hintti, vitun homo, saatanan pelle, vitun apina, sut pitäis tapa itses, sua pitäis leipoa turpaan, muuta vastaavaa, niin ai että kun tekisi mieli välillä vastata sillä tavalla, että takaisin samalla mitalla. Mut se on se tunne, mikä muodostuu, kun noita lukee. Eikä se ole siis sillä tavalla, että sillä päästään ihon alle silleen, että mä tuun niin kuin, että koen sitä, että mä en niin kuin tiedostaisi sitä asiaa, että joo, että eihän toi tiedä musta mitään ja ei sillä pitäisi olla mitään väliä. Mä en oikeastaan niin kuin, se ei ole se kommentti, yksittäinen kommentti. Mä en oikeastaan niin kuin siihen, vaan se on se jatkuva negatiivisuus. Siihen mä alan väsyä. Ja sen takia siihen jatkuvaan negatiivisuuteen, niin se on sellainen, mikä muhun sitten alkaa vaikuttaa. Ei muuhun niinku yksittäinen ihminen vaikuta. Mut silleen, tällaisia täältä. Minä
jatkan nyt tätä ajamista tonne treeneihin ja kaikista huolimatta niillekin, niin kuin mitkä ei tykkää, niin teillekin oikein hyvää päivää. Moi!